Ja pojat, mikäs tämän päivän ohjelma on? Huomenta. Kerro sinä kartano. No niin, hyvää huomenta. Äkäshotellissa ollaan ja nyt lähdetään Oloksille lounaalle. No Markus, mitäs tänään tapahtuu? No meillähän on tänään, lähdetään tältä Ylläkseltä hitaasti tai nopeasti, mutta joka tapauksessa varmasti suuntaamaan tuohon naapurihiihtokeskukseen Olokselle. Huitasemman sinne. Sinne pitäisi syöpässä jotakin. Lapin paras buffetti Oloksen kotaravintolassa ja sitten mä ajattelin viedä nämä kaverit jälkeen semmoselle ylläriajelulle. Vielä ei kukaan tiedä, että mihin ollaan menossa. Mikäs meidän nimi on? Tuomas, tosiaan. Tuomas, terve. Haski Tuomas. Terve, terve. Terve. Muuta kuin siinä, niin olkaa tässä vaan rennosti ja nauttikaa maisemista ja menkää jo. Kuule Mikko, tässä on Haskitarhan neuvoksetar, joka niin, en tiedä, että täällä on 150 haskia. Hän tietää kanssa jokaisen nimen. Jokaisen nimen. Tuolla on Kale takana. Kale on eläkkeellä. Tuolla Kale on nyt 13-vuotias ja 10 vuotta nämä tekee kuule vetohommia. Se oli tänä talvena vielä paljon juoksemassa. Okei, Kale on eläkkeellä. Se on vähän niinku Ile. Joo. Mutta Ile ei ole vielä eläkkeellä. Ei, eikä Kalekaan. Kyllä mä välillä aina juostaa, kun huvittaa. Meillä meni aika mukavasti tämä ensimmäinen etappi. Mitäs johtaja Vainio mieltä? Joo, nyt mä tulin, kato. Mä olin tässä äsken kuskia, nyt pantiin kartanokuskiksi. Toi teki, että tässä on kiva alkaa lötköttelemään. Kyllä, mutta mulla äsken, vaikka seisoo äsken koko ropalla jarrulla, niin tää meidän ohjuspartio paino silti, ettei siinä auttanut 100 kiloa mitään, kun ne paino suoraan eteenpäin. On toi tossa kreikkalaisia joonankeltas kiinni. Vahvoin doge. Meillä on vahvoin. Tää pitäisi olla kärjessä tää partio. Ollaan tultu tänne naapuritunturille, Olostunturille. Markuksen mielestä täällä on parhaimmat seisovat pöydät. Terve. Terve. Ja hienoa tulla tänne sun hienoon Olloksen pyhättyyn. Tervetuloa. Kiitoksia. Mitä ruokaa sinulla Hei, on? meillä on tänään kukkakaalikeitto, tuoreet leivät, täällä tehdyt leivät, posusditsen ja metsäsieni kastike ja sienet on minun itsekin reivät. Aivan loistavaa. On todella hyvä. Nyt tämä lumikenttien kutsupartio, niin nyt me saadaan taas vähän hyvää ruokaa tänne Haalarinalle. Ollaan liki 600 kilometriä ajettua kelkolla ja käyty teidän hienoissa hotelleissa esiintymässä ja tänään käydään esiintymässä Pirtukirkossa. Noniin. Ja on mennyt tosi lujaa. Ilkka Vainio matkakumppanita, lumikenttien kutsu mukana Mikko Kartano, kulkuriveli Jami ja Janus Hanski. Kova partio. Ja sinä. Ja minä. Joo, aletaan nauttimaan. Joo, mutta ajanut niin pitkän retken, niin tarvitset energiaa kanssa. Paljon kun on lähtenyt kiloja pois tuossa näkehän se, että paljon on lähtenyt. Mutta te olette saanut hyvää ruokaa. On, mutta kyllä. Hyvä. Kiitoksia. Ei mitään. Hienoa, aletaan nauttimaan. Jätkät, hei. Me ollaan tässä syöty jo aika tovin ja hyviä herkkoja. Ja Markus on hoitanut todella hienosti tämän, mutta nyt on jotenkin näyttänyt siltä, että Kartano on kadonnut. Ai niin, joo. Ajoinkohan mä liian lujaa? Mä olin Markuksen Sait siinä perässä, niin se on heti. aika lujaa ja näytti siltä, että Markus olisi mukana ollut tuo Kartano, että ei se tänään näy. Voi vitsi. Persketi, kun nyt se hävisi se Vainio jonnekin. Mä en löydä sitä yhtään mistään. Mulla on kauhea nälkä ja mä kun ruoka vastaava tai nykyään Vainio on, että tässä pitäisi päästä vähän syömään, mutta jatketaan täällä keskellä ei mitään. Oi hemmetti. Kato, Kartano on tullut. Kato. Morjesta. Oi. Sulla vähän kesti. Vähän kesti kyllä, joo. Oot ok. Kaikki ok. Kato, kun te menitte niin lujaa siinä edessä ja sitten mä varmaan lähdin ihan väärälle polulle tai jotain. Mä sukselin tulla ympäri ämpäri. Mitä sä löysit tänne sitten? Siis sitten näin nää rinteet tuossa. Joo, kyllä sä välit tuon perässä, mutta sä taas sammu konekin. Ei mulla koneetta. Niin, taas jarru päällä. Joo. Mutta mikä aikataulu? Tää lähti vähän syömään. Me syötiin jo. Me ollaan syöty jo, mutta... Joo. Sulla on se Ruoka on loppu nimittäin. Rokiboksin mukana. Otit jotain evästä? Ote, ole hyvä. Eikä. Se on siinä.
Ole hyvä. Kyllä tuolla. Nyt lähdetään taas, Mikko on aina myöhässä. Syö nopeasti, meillä on vähän kiire. Mutta kun mä pystyn kuivaa leipää syömään. Tuossa on toinen vaan, tuossa on vähän ruista päällä. Nyt ollaan menossa keikalle. Tervetuloa Mikko Kartanoon. Morjesta, Meidän keikalle. Pääsenkö keikalle? Nyt lähdetään pitämään hauskaa. Yksi pointti, saanko sanoa? Saa. Tässä kun katsot näitä herrasmiehiä, Ne. jos tämä kuva otettaisiin nyt, niin jotain muutosta on tapahtunut. Nimittäin iloksemme olemme huomanneet, että olemme laihtuneet ja Kyllä. komistuneet tällä reissulla. Katso nyt tästä näin niin kuin ennen, kun tultiin Lappiin ja nyt. Nyt. Me ollaan kunnossa. Kyllä. Lapin taikaa. Kaikki valmiina. Illan Lapland Show. Lapland Show. Siis hotellipojat laulaa teille niin. Hurraa, lähde Lapland hotelliin. Päätä ystävät ja palvelua saa. Hurraa, Lapland iskee suoraan sydämiin. Täällä yhdessä vaikka aikaa koetaan. Kyllä, tästä tulee ehdoton hitti. Vahvaa toimintaa. Morjesta taas. Ollaan nimittäin paikassa nimeltä Kelokaire, joka sijaitsee Muoniossa. Meillä on ollut aivan mielettömän upea päivä. Olemme kelkkailleet taas 200 kilometriä, nähneet upeita maisemia. Lapland Safari on näyttänyt parhaan puolensa. Kun saavuimme tänne, meillä oli mielettömän upea sauna valmiina tuolla ja pääsimme herra Vainion ja meidän kuljettajan kanssa, oppamme kanssa ottamaan kunnon löydyt. Vieressäni on kuvan kaunis neitokainen nimeltä Satu. Kerropa jotain tästä Kelokairesta. Mitä täällä yleensä tapahtuu ja minkälaisia tilaisuuksia täällä järjestetään? No suurimmaksi osaksi tänne tulee asiakkaat kelkoilla, ulkomaalaisia asiakkaat suurimmaksi osaksi, jotka sitten majoittuu täällä ja nauttii luonnon hiljaisuudesta ja rentoutuu. Käy saunassa, paljussa. Kukas mutta tämä laittoi nämä äskeiset ruuat tuonne pöytään? Kuka on syyllinen? Minä olen syyllinen. Nyt haluan kiittää ensiksi tästä kovasti tästä ruoasta, mutta käydäänpäs kysymässä vielä Arvon Raadilta. Meillä on nimittäin ruokaneuvos paikalla, joka on aika hyvinkin tiukka kommenteissaan, mikäli tämä sapuska ei miellytä. Annapas ihan käsi mennään yhdessä. Vähän hyvin. Kysymään. Tässä on nimittäin ruokaneuvos Ilkka Vainio. Saanko häiritä ruokailua? Saat. Ootko sinä Satu tän tehnyt vai? Kyllä, olen. Aivan loistavaa. Saan nyt sanoa, että nyt oot Michelin lady nimittäin. Anna 3 tähteä tästä nimittäin. On huippukiusaus. Ja tänään kun ollaan ajettu yli 100 kilometriä taas kelkolle, niin tää täyttää, mutta tässä on kaikki mauta, kaikki kohdallaan. Ja me ollaan kaikki pojat täällä, jotka on näköjään syönyt vähän aikaisemmin tässä näin, niin on tykännyt tosi kovasti. Että sä oot huippukokki ja sitä paitsi todella kauniskin. Kiitoksia tästä. Otankin tässä välitarrautumisen tässä kokilta. Kiitos. Tää on hieno paikka ja oot hieno emäntä. Nyt ollaan tultu tähän hetkeen sitten, että on aika sanoa näille meidän upeille ratsuille hyvästit, jotka ovat kuljettaneet meitä urheasti likimitään 900 kilometriä läpi Lapin kauniitten luontojen. Tässä ryhmässä on tällä hetkellä mukana Janus Hanski, joka on myös ehkä hivenen liikuttuneessa mielentilassa tähän hetkeen. Kerropas jotain tähän. Reissu on ollut kerta kaikkiaan upea ja tämä viimeinen pätkä nyt tuosta noin laitettiin tuolta Kelokaarelta tänne Olokselle, niin siinä näkyy sellaista Lapin maisemaa, tunturia ja Auden testirata vielä. Ja Spedenmökki. Ja Spedenmökki, kyllä. Perkele Spedenmökki. Niin. Että täytyy sanoa, että tunnelma on herkkä. Tässä niin kuin herkistyy näiden asioiden äärelle. Lapin luonto on jylhää, kelkat toimii. Kartanon Mikon seura on mahtavaa. Tässä vieressä on Joona Jalkanen, joka on vanha Lapin kävijä jo usean 10 vuoden ajan. Millä tavalla Joona tämä erosi tämä reissu niin kun näillä kelkoilla siihen nähden, mitä sinä olet itse tottunut tuolla mökiltä lähtemään sitten kauniisiin maisiin? Palahan mulla on kurkussa, että on vaikea puhua tämmöisessä tilanteessa, mutta ryhmä kiva aina parempi kiva. Mutta missä on Ile? Ai niin muuten, hei. Herra Vainio. Mitä, eikö se ole täällä? Onko Ilkka jäänyt nyt pois? Mihin Ilkka on jäänyt? Tässä on muuten taas meillä yksi missia.
Etsitään Ilkka Vainio. Kuule se jäi sinne Kelokairaan. Kyllä täytyy sanoa, kun viikon ollut noiden poikien kanssa reissussa, että näin yksin täällä lumikengillä, niin tää hiljaisuus ja tää kaikki, niin, ja oma aikani on tosi tärkeet. Hurraa, lähden Lapland hotelliin. Se iskee suoraan sydän. Mikko. No niin, päivä. Moikka. Ollaan nyt oltu päiväerossa. Niin ollaan oltu jo. Ihan ikävä alkoi tulemaan. Kyllä. No, mites teillä? Missä kävit? Vainiohan jäi tonne kotaravintolaan sinne kirjoittaa nimikirjoituksia ja Jami laulaa siellä täyttähän käy karaokea. Okei. Nyt on maha tää. Nyt se Vainio löytyi sitten. Päivä. Mitä kartano? Morjesta. Nyt kiinnostaisi tietää, minnekin se Vainio oikein jää. Kuule, 800 kilometriä ollaan painettu kelkoilla, eikö se nyt riitä vähäksi aikaa. Huomenna mennään taas kelkoilla, mutta me jäätiin Kelokairaa otettiin vähän ruokaa siinä, nimittäin Satu Tuuna, hieno emäntä, hoiti meille Luumu Kaikkoselle ja Seppo Reeströmille ja Kulkureille Jamille meille hienot eväät. Okei, te jätte syömään. Me otettiin vielä uudet eväät siinä ja nyt aletaan vähän tyhjentää tässä vähän autoa ja viedään Marvukselle sitten nämä Safariksen haalarit ja joo, nää pitää jättää nyt tuo. Joo, vaikka tuo pukee sua hyvin, mutta et sä sitä saa. Finnautti. Finnautti. Matka alkoi siitä. Nythän tuli, kun susta tuli mies. Kyllä. Mutta saataisiin, nyt tänään te veditte... Vielä 50 kilsaa. No näin oli, sulla 850 ja mulla 8. Kyllä. Isäni on kirjoittanut ystävän lauluun suomenkielisen tekstin, että mistä tunnet sä ystävän? Niin mä voin sanoa, että nyt mä tunnen ystävän, uuden ystävän, Mikko Kartano. Nämä vuoret, tää Lapin maisema, tää koko meidän hieno kelkkailuretki on hionnut meistä ystäviä. Kyllä. Siinä jos olisi ollut jotain semmoista epäselvää, niin me oltaisiin lähdetty eri teille. Kyllä. Mitään epäselvää ei ollut. Kiitoksia. Olet ystäväni. Näin oletin. Kiitoksia. Näin. Ja matka jatkuu. Matka jatkuu. Raskasta yötä, siinä harvemmin on onni myötä, se tietää vain. Yksi suomalainen.